Tervehdys vaan ja tervetuloa seuraamaan tällaista esitystä kuin Kuormauskarikat mönkijän kärryyn. Tein tästä ihan tällaisen PowerPoint-esityksen, johon kasasin kaikki ideat ja ajatukset ja ajatuksen kulut, mitä mulla on ollut tähän aiheeseen liittyen. Ja niin kuin tuosta kuvasta näkyy, tarkoituksena olisi helpottaa mönkijän kärryn kuormaustyövaihetta, mikä ainakin meikäläisellä on tähän asti tapahtunut tällä lailla lihasvoimalla. Eli jonkunlainen helpotus siihen, millä tavalla tuollaiset painavat pölkyt saisi tuonne mönkijän kärriin paremmin pyöritettyä tai pyöräytettyä kyytiin. Ja siihen liittyen sitten tämmöinen karikka-ajatus nyt on ollut mulla kehitteillä ja sen nyt teille tässä sitten esittelen. Tunnettuahan on ja varmasti hyvin tiedätte, että mönkien kärreihinkin saa tämmöisiä valmiita erilaisia kuormainratkaisuja. On tuolla markkinoilla, on hieman järeämpää ja hieman sitten tämmöistä kevyempää, on tämmöistä vinssitoimista, sähkötoimista ja sitten on hydraulitoimista laitetta olemassa. Mutta meikäläisen on ainakin toistaiseksi tarkoitus pitää tämä homma vielä pykälää simppelimpänä ja ei mennä tämmöisiin näin teknisiin laitteisiin, sanotaanko tässä vaiheessa. Ja minä lähdin tätä ajatusta sitten rakentamaan tämmöisestä mielikuvasta, että joskus aikoinaanhan puutavara-autoja on kuormattu tällä tavalla, että on tuota kuormatilaa vasten laitettu tämmöiset pitkät puut ja niitä myöten on sitten pyöritetty tukkeja kyytiin. Sillä tavalla, että täällä kuorman päällä on ollut pari henkeä, no tässä kuvassa on niin kuin 4 henkeä, 2 puolella vetämässä köyden avulla tukkia kyytiin ja sitten täällä maassa on kaksi miestä ohjaamassa tai työntämässä tuota tukkia tuonne kyytiin. Eli vähän tätä samaa ideaa niin kuin lähdin tuohon sitten soveltamaan. Tämmöisiä hyviä historiakuvia löytyy tuolta Suomen metsämuseo Lustosta. Että sieltä kannattaa tämmöistä historian havinaa katsella. No tämä seuraava kuva on sitten, ja työtapa on tässä lähempänä tämmöistä mönkijän kärriä. Eli tässä on hevosreen lastaus kysymyksessä. Ja siinä 2 miestä samaan tyyliin vetää tolleen naruilla tukkia tuonne kyytiin. Ja tässä on sitten tämmöiset pulikat laitettu tuota rekeä vasten. Ja tavallaan niin kuin tämmöiset kuormauskarikat tai pulikat on tähän niin kuin viritetty, mikä on periaatteessa aika lähellä tätä minunkin ideaa ja ajatusta. Tämäkin kuva on tuolta Metsämuseo Luston kokoelmista napattu. No, kuten ehkä tiedätte, niin tämmöinen mönkijän kärrihän on sitten hieman haasteellinen rakenteeltaan. Ja useimmitenhan näissä on sellainen rakenne, että tässä on tämmöinen keskipalkki, menee niin kuin koko kärrin läpi. Ja sitten keskipalkki ympärille on näitä eri osasia kiinnitetty. Eli siinä on yleensä jonkunlainen sermi tässä keulassa. Sitten on ensimmäinen pankko. Mä nyt käytän pankkonimitystä tästä alaosasta, suunnilleen tästä osasta. Ja sitten kun puhun karikasta, niin tarkoitan karikalla tätä toloppaa, mikä tässä on. Tämä voisi olla myös toloppa, mutta minä nyt puhun karikasta. Ja sitten on teli ja teliosaset siinä. Renkaat ja sitten vielä takapankko tuolla noinikkaasti. Ja
tämmöiseen rakennelmaan, jos sitten suoraan ruvetaan tämmöisiä kuormauspulikoita virittämään, niin siinähän ehkä ensimmäisenä tulee mieleen, että laitetaan ne tuonne tuota keskipalkkia vasten vaan tuommoiset pulikat ja ei muuta kuin pyöritetään siitä, niitä myötä pöyli sitten kyytiin. Mutta kuten heti arvaatte, niin nämä renkaathan on tässä tiellä tämmöisessä hommassa tällä tavalla tehtynä, sillä näiden pulikoiden pintahan nyt jää aika paljon alemmaksi kuin näiden renkaiden yläpinta ja sitten se pölli niin kuin toppaa ensimmäisenä näihin renkaisiin. No, seuraavana voi tulla mieleen, että laitetaan ne pulikat sitten siihen renkaiden päälle. Siinähän ne on sitten ohjaamassa sitä tukkia sillä tavalla, että se ei jäisi noihin renkaisiin kiinni. Ja homma toimisi sitten sen jälkeen ihan sweet side. Mutta no jos laitetaan tuommoiset pyöreät pulikat tuohon noin, niin veikkaan, että ne ei kovin hyvin pysy renkaan päällä, vaikka tuo renkaan pinta tuommoinen nypylikäs onkin, vaan helposti siitä sitten luiskahtaa alas. Ja jos sitten toisaalta tämä on vielä tuommoinen pyöreä pulikka, mikä tuohon laitetaan, niin se helposti pyörii myös sitten tuolla maassa. Ja ei yksinkertaisesti siinä sitten vaan pysy. No, seuraava idea varmaan voi olla semmoinen, että laitetaan lauta. Lautahan on leveä rakenteeltaan ja jos se on leveä ja pannaan maahan, niin siellähän se on tukevasti ja ei ainakaan pääse pyörähtämään, mutta veikkaan, että se ei kuitenkaan välttämättä mikään paras pysymään ole tuossa renkaan päällä. Siitä se saattaa sitten luiskahtaa alas. Ja toinen juttu, mikä tämmöisessä rakenteessa on, niin on se, että nämä laudathan tulee melko lähelle toisiaan tätä renkaiden päältä. Toisin sanoen siinä kärrin keskiosassa on sitten se pölli suht kapealta osalta tuettuna ja mikä ettei, se voi hyvin sitten tuo pölli pyörähtää siitä sivulle alas keikata. Eli pitäisi saada hieman leveämmälle tänne se pito sitten laitettua. Joo, tämmöistä tuli mietittyä lautavaihtoehtoa. No, sitten minä muistin, että mullahan on tämmöiset mönkien rampitkin olemassa, joilla siis periaatteessa saa esimerkiksi mönkiä ajettua peräkärrin kyytiin näppärästi. Hyvin vähän on tullut kyllä käytettyä. Ja näähän on periaatteessa niin kuin valmiit ratkaisut siinä mielessä, että näissä on tämmöiset kynnet täällä toisessa päässä. Näiden avulla saisi hyvin tämmöisen rampin pysymään tuossa pyörän päällä. Ja toisaalta nämä on tämmöiset kokoon taittuvat, että nämä veisi vähän vähemmän tilaa, vaikka kun laittaa mönkien kärrin kyytiin. No, ja toisaalta sitten täällä on vielä niin kuin leveä tämä alaosa, että se voisi siinä mielessä olla aika tukevasti siellä maassakin sitten paikallaan. No, jos olette tämmöisiä ramppeja käyttänyt, niin näin mitkä näppärimmät ja kätevimmät on käsitellä. Nämä on aika monen linkkuveitsi itse asiassa tämä keskikohta, ja saa hyvin helposti sormensa tuonne väliin laitettua. Ja sitten jos näitä painavien pöllien kuormauksia tulee paljon, niin näitä ramppeja joutuu sitten aika usein tuohon virittelemään, jolloin se semmoinen kätevyys kyllä häviää siitä hommasta sitten. Eli ei välttämättä nyt kaikkien näppärimmät nämäkään. Sitten mä jatkoin tätä googlailuhommaa asian tiimoilta, että onkohan joku muu mahdollisesti miettinyt jotain tämmöistä vastaavaa helpotusta kärrin tai reen lastaamiseen. Ja löysin tämmöisen keksinnön maaseudun tulevaisuuden metsäosiosta 1.1.2021. Siellä tämä metsänomistaja, metsäharrastaja oli moottorikelkan rekeen virittänyt
kehittänyt ja itse rakentanut juurikin tällaiset kuormauskarikat kautta teleskooppikarikat. Ja näissähän nyt on ideana sellainen, että kun halutaan jotakin pölliä kuormata, niin tämä tästä avataan. Tuossa on tuommoinen sarana, siitä avataan tämä karikka tänne näin ja viritetään tuo teleskooppi sitten tuonne ulos nuinikkaasti. Ja saadaan niin, kuin niin pitkälle se kuin halutaan. Ja sitten kun tämä nostetaan pystyyn, tämä teleskooppi, niin tämä ohuempi putki, mikä täällä on sisässä, niin se lukitsee tuohon pystyasentoon sitten tuon vähän paksumman putken. Ja se toimii siinä sitten tuommoisena pystykarikkana. Ja tällä tavalla liina-avulla tämä henkilö keksijä sitten pyörittää tämmöisen pöllin tuohon reen kyytiin. Eli jotain tämän tyyppistä minäkin halusin sitten tuohon mönkien kärriin rakentaa, huomioiden ne mönkien renkaat, sillä tämmöisessä reessähän ei ole renkaita esteenä tai muutakaan estettä tässä keskikohdalla. No, tässä on minun ratkaisu tähän asiaan tämmöisenä jonkunlaisena teknisenä piirustuksena. Eli tässä näette tämmöisen pystyputken. Tämä on tarkoitus laittaa siihen pankon mustaan osaan kiinni, pujottaa siihen koteloon, mihinkä tälläkin hetkellä mönkien kärrin karikka pujotetaan. Tämä tuli siihen. Sitten siinä on tuommoinen sarana. Siihen sarana on hitsattu kiinni sitten tämmöinen vaakaputki, joka on samaa paksuutta kuin tämä pystyputki. Ja sen sisässä olisi sitten pykälää ohuempi putki, joka siinä sitten liukuu tarpeen mukaan tuolta ulos. Ja tosiaankin pyöreästä putkesta olisi tarkoitus nämä kaikki osaset tähän tehdä tai käyttää pyöreitä putkia. Ja millä tavalla tämä sitten tulisi tuohon mönkien kärriin? Se tulisi tällä tavalla, niin kuin tuossa vähän jo selostin, eli tähän pankon pystyosaan pujotettaisiin tämä kuormauskarikan pystyputki. Siihen tulee sitten se sarana ja sitten tuonne noin vaakaputket tuosta sitten tavallaan renkaa yli, niin kuin viritetään sitten sivulle, kun ruvetaan sitä pölliä tuohon kyytiin pyörittämään. Ja juurikin tämä pystyosa nyt siinä mahdollistaa sen, että se niinku yltää tuon renkaan pinnan yläpuolelle ja se pyöritettävä pölli ei sitten stoppaisi tähän mönkien renkaaseen. Ja täällä mönkien kärrissä tämmöiset kuormauskarikat laitettaisiin tänne takimmaiseen pankkoon ja sitten tuohon etumaiseen pankkoon, jolloin saadaan niin kuin tavallaan sitten tämmöinen pitkä tukipinta sille pyöritettävälle pöllille. Ja minkä takia sitten tämä teleskooppiosa on tosiaan ohuempaa putkea, niin se näkyy tässä. Eli tämä voidaan sitten taittaa tuon saran avulla pystyyn ja liuuttaa tuo ohuempi putki tänne paksun putken sisään alas asti, jolloin se sitten lukitsee tämän koko systeemin pystyyn tähän tällä lailla. Ja sitten kun tämä on vielä pyöreitä putkea, jos palataan tuohon edelliseen kuvaan, niin se mahdollistaa sen, että tämä kuormauskarikka voidaan kääntää täällä kärrin sivulla sen mukaan vähän, mihin se kohti se pölkky sattuu siinä olemaan. Jos se ihan satu tuossa just kohti suoraan olemaan kärrin sivulla, niin voidaan hieman sitten varioida sen mukaan, mikä se tarve siinä on. Ja sitten tuossa näette tuommoisen väkäsen vielä tuon ohuimman putken päässä. Sen tarkoitus ja ajatus on sellainen, että kun tämä tulee sinne maahan, niin se sitten pysyisi siellä maassa ja ei lähtisi siitä
luistamaan mihinkä suuntaan. Semmoinen huono puoli minusta tässä on ainakin tässä vaiheessa olemassa, että tästä kun vedetään tuommoinen pölkky kyytiin, ehkä painava tukkikin kyytiin, niin ja jos tässä kuormatilassa nyt ei ole vielä tässä vaiheessa mitään muita puita pohjalla, niin se on aikamoisen paukauksen ja rytkäyksen pitää, kun se sitten tuohon putoaa. Itse en tykkää silleen tiputella ainakaan painavampia pölkkyjä kärrin kyytiin, että se sitten rasittaa turhaan tuota kärrin rakennetta ja kärrin osia. Sillä lailla, ja sitten vielä katsotaan, että minkälaista materiaaleista tämmöisen kuormauskarikan voisi sitten kukin itse valmistaa. Tämä ideahan on nyt teidän kaikkien ihan vapaasti hyödynnettävissä ja kopioitavissa ja edelleen kehitettävissä. Ja jos teillä on hyviä ideoita tämän suhteen, niin kirjoittakaa tuohon video alle toki niitä. Mutta itse mietin sillä tavalla, että kun nämä nykyiset karikat on ulkomitaltaan 42,7 milliä ja sitten toi seinämän paksuus on varmaan joku 3 milliä ja kaupoista markkinoilta löytyy ainakin tämmöistä putkea kuin 42,4 milliä halkasia ja 3,2 milliä toi seinämän paksuus. Tätä ajattelin laittaa tuohon paksummaksi putkeksi ja sitten tuota ohuemmaksi putkeksi tuon kokoista putkea kuin 33,7 kertaa 3,2 milliä. Eli kun siinä toi seinämän paksuus on vähän enemmän kuin 2 milliä, mitä semmoisessa melko tyypillisessä perusrautakaupan putkessa on, niin tämän luulisi vähän paremmin tuossa kestävään. Ja tosiaan, joo, tämmöiset putket mulla tässä nyt on työ alla tulossa. Itse asiassa olen jo nuo materiaalit tilannut ja tässä on niitä odotellut nyt muutaman päivän. Tuolla on hyviä nettikauppoja. Nettikaupoista saa kaikkea kivaa tilattua tänä päivänä. Ja sieltä löysin just tämmöiset hyvät materiaalit. Minun mielestä hyvät materiaalit. Ajattelin niistä ruveta sitten näitä tekemään. Ja jonkunlainen hitsausharjoitushan tässä on sitten pidettävä, jotta mä saan ton saranan tuohon kivasti kiinnitettyä, jotta tämä homma sitten toimii. Tuon pystyputken pituutta ja mittoja mä en oikein osaa tälle vielä sanoa, että sitten tuota täytyy mallailla siellä, kun pääsee mönkien kärrille, niin vähän tarkemmat mitat tälle rakennelmalle. Joo, mutta tämmöinen ideointivideo, tämä pieni idea voi olla suuri hyöty, mutta ajattelin kuitenkin jakaa tämän teidän kanssa ja tuota, seuraavilla videoilla varmaan jollakin seuraavista videoista palataan tähän aiheeseen hitsauksen ja rakentamisen merkeissä sekä sitten keväisellä videolla varmastikin testataan maastossa tämän kuormauskarikan toimivuutta. Jotenka ei muuta tällä kertaa. Pistä kanava tilaukseen tuosta pallukasta, niin pysyt kärryillä siitä, missä tässä aiheessa mennään. Ei muuta kuin morjesta ja seuraavaan kertaan.